365 Formsilla voi tehdä kahden tyyppisiä lomakkeita. Tässä ylin lomake on sellainen, missä ei vaadita niin sanotusti oikeita vastauksia, vaan tähän vastataan esimerkiksi kutsuun. Tietovisassa taas määritellään, mikä vastauksista ovat oikeita. Eli sinun pitää heti alussa tietää, minkä tyyppisen lomakkeen haluat luoda. Katsotaan ensin tätä tavanomaista lomaketta, millä kerätään tietoa. Tästä lisätään eri kysymystyyppejä ja täältä löytyy lisää. Kysymykseen voit liittää kuvan tai videon. Tähän kirjoitat vastausvaihtoehdot. Saat tästä lisää vaihtoehtoja ja voit lisätä kentän, missä vastaaja voi itse valita mieleisensä vastauksen. Ja täältä saat alaotsikkoja, voit sekoittaa vaihtoehtoja ja saat tästä myös avattavan luettelon, missä kaikki vaihtoehdot näkyvät, jos kyseessä on suuresta määrästä. Halutessasi voit monistaa tämän kysymyksen tai poistaa sen. Tekstilaatikko näyttää samanlaiselta. Pitkä vastaus tekee sen, että ruudusta tulee monirivinen. Jokaisen vastauksen voit vaadita pakolliseksi. Tähän voit asettaa rajoituksia, eli että määritellään heti, mikä on vastauksen numeerinen arvo. Voit luokitella, käyttää joko numeroita tai tähtejä. Tässä vastaaja valitsee päivämäärän kalenterista. Luokittelussa annat vaihtoehtoja ja vastaaja asettaa ne oikeaan järjestykseen. Tämä on Gallup-tyyppinen kysymys. Vaihtoehtoja saa tässä lisää ja kaksoisnapsauttamalla voit vaihtaa sarakkeen nimeä. Lomaketta voit esikatsella täältä. Ja voit myös kokeilla sitä. Tästä näet, miltä se näyttää tietokoneen näytöltä ja matkapuhelimen näytöltä. Lomaketta voidaan jakaa kahdella eri tavalla. Mene asetuksiin ensin. Tässä esivalittuna on vaihtoehto, missä ainoastaan ne, joilla on Office 365-tunnus, voivat vastata. Tässä on valittuna myös, että heidän nimensä tallentuu vastauksiin. Jos haluaa lähettää tämän kyselyn esimerkiksi vanhemmille, pitää valita ylempi vaihtoehto, käyttäjät, joilla on linkki. Silloin tähän kyselyyn voi vastata ihan kuka vaan. Kun kysely on valmis ja haluat jakaa sen, kopioi tämä osoite ja lähetä sähköpostitse tai jollain muulla tavalla. Vastaukset näkyy tämän välilehden alta. Tästä saat yhteenvedon. Tästä voit tarkastella vastauksia lähemmin
Ja voit myös avata kaikki vastaukset Excelissä, eli saat sen myös taulukkomuotoon.